Mä oon Telma Särkipaju, 16-vuotias lumilautailija. Mun juttu elämässä on periksi antamattomuus ja eteenpäin meneminen. Mua vie elämässä eteenpäin se, että mä haluan joskus olla maailman paras lumilautailija. Auton rooli meikäläisen arjessa on kyllä aika iso, koska toi harjoittelumatka, mikä Kuusamosta Rukalle on joku 25 kilsaa. Ja sitä hinkataan joka päivä ees taas. Mä haluaisin sanoa, että älkää välittäkö liikaa muiden mielipiteistä, vaan tehkää just sitä teidän omaa juttua, mikä tuntuu hyvältä ja muilla ei oikeastaan ole mitään väliä.